Morjens. Hei, tänään on semmonen juttu, että mä kutsuin tänne mukaan yhden mun hyvän somefriendin, Valtterin. Moi. Moi. Ja syy minkä takia sä oot tänään täällä on se, että sä haet duunia. Se on se sun duuni tällä hetkellä. Joo. Ja mä bongasin sut tuolta netistä. Ja mä ajattelin, että hitto soikoo, että Valtteri on sen verran hyvä kundi, että mun on pakko jeesaa sua. Antaa sulle pari vinkkiä, mitä työnantajan näkökulmasta työn tekemisessä tai työn hakemisessa kannattaa ottaa huomioon ja tällä tavalla. Kerros vähän itsestäsi, millaista duunia sä hait? Sisällön tuotantoa, markkinointia, viestintää. Tän tyyppistä Joo. duunia. Se on ihan hyvä, nyt kun ollaan alalla. Mä näen siis tosi paljon työhakemuksia. Meille hakee tosi paljon porukkaa. Ja ensimmäinen vinkki, minkä mä haluaisin antaa työnhakijalle, on se, että ihmiset monta kertaa kertoo, mitä ne osaa. Ja sitten ne kertoo sen, että mitä ne on tehnyt. Niin kannattaa lähteä siitä jutusta, että mitä sä voit tuoda siihen yhteiseen pöytään. Mikä on se sun arvo työnhakuprosessissa tai sille työnantajalle, koska me kun katsotaan niitä CVitä, niin siellä on Ville, Liisaa, Piaa, Jukkaa, Sari, eikö niin, kaiken näköisiä ihmisiä, kaikilla on koulutus, kaikki osaa jotakin ja näin päin pois. Mutta se suuri kysymys on aina se, että okei, miksi mä ottaisin ton ihmisen haastatteluun, miksi mä tekisin duunia ton ihmisen kanssa, eli se hyöty, mitä sä voit tulla pöytään. Se on niin kuin ensimmäinen vinkki. Se on niin kuin ensimmäinen vinkki. Kuinka monen paikkaa sä oot hakenut? Varmaan satoihin paikkoihin. Ja mikä siellä on niin kuin yleisin vastaus? Pääset sä jatkoon? No en pääse jatkoon. Viestintätoimistoissa on se, että ne on ihan sillä lailla, että hei, parin vuoden kuluttua sä oot meille hyvä. Kerspalta tuli kommentteja, että parin vuoden kuluttua tyyliin treenaajajakson tai kananpoikajakson jälkeen sä olisit ihan hyvä. Ja sitten Hillet tuli, että sä olisit meidän toiseen tiimiin ihan hyvä, että et mun tiimiin. Että sä olisit vaikuttajaviestintää tosi hyvä. Mä kaipaan enemmän markkinoinnillista kollegaa. Just näin. Sä kirjoitat, sä teet sosiaalista mediaa, sä oot tosi hyvä siinä sosiaalisessa mediassa. Nyt mä haluan ottaa ton yhden keissin tähän nyt niin kuin puheeksi on se, että miten ne ihmiset siellä työpaikoilla, kun sä haet duunia, miten ne suhtautuu tuohon sun änkyttämiseen? No siis me sisällön tuotannossa ja muissa markkinointitehtävissä, joissa täytyy olla enemmän siinä koneen ääressä, niin ei se silloin haittaa. Mutta jos pitäisi paljon puhua ihmisten kanssa, niin sitten ruvetaan ihmettelemään asiaa enemmän. Me puhuttiin tuosta ennen kuin sä tulit ja mun kanta on semmoinen juttu tohon. Jokaisella meillä on ominaisuuksia ja jokainen meistä on hyvä, jokainen meistä on niin kuin oikeasti paras siinä jutussa, mitä me tehdään, kun me jaksetaan treenata ja tehdä sitä duunia. Mutta sitten tämä asia mun mielestä kannattaa ottaa niin kuin ihan rohkeasti ja sanoa, tai kyllä se nyt tulee aika nopeasti niin kuin selville, mutta sä tulet löytää niin kuin ihmisiä, joille sille ei ole mitään merkitystä. Ja jotkut pelkää sitä kuin hullupuurossa, eikö niin? Jotkut ei vaan niin kuin näin. Ja on meillä mitä tahansa ominaisuuksia olemassa, niin meidän pitäisi mennä sinne paikkoihin, missä me ollaan, eikö niin, haluttuja ja hyviä. Ja mä sanoisin näin, että yksi semmoinen hyvä asia, että sä voit olla niin kuin ylpeä siitä, on se, että kysyt ihan pokkanen. Niin sä kysyt multakin Twitterissä, onko änkyttäminen ongelma, eikö niin? Ja mä vastasin sulle, että ei ole mikään ongelma. No mun täytyy tuollaisia änkytysheittoja tehdä kuitenkin työntekijälähettilänä kanssa. Totta kai. Et niin kun, se on tavallaan munkin yhdistystehtävä olla se työntekijälähettiläs. Niin sitäkin varten mäkin heitän sulle myyntijohtajana tuollaisia kysymyksiä, miten sä suhtaudut asioihin. Ja mitä sä sanoisit änkyttäjälle, joka haluaa myyntityöhön, ja niin kyllä mä niin kun itse koen itteni työntekijälähettiläksi kanssa. Se on tosi tärkeä, koska se antaa niin kuin kuvaa. Sä kuulut Suomen änkytysyhdistykseen, se on sun yksi vapaaehtoistyö, mitä sä teet. Ja paitsi että olet aktiivinen sulkapalloilija. Monta kertaa päivässä sä pelaat tai viikossa? No kerran viikossa, että mä käyn salilla kanssa. Okei, hyvä juttu. Mä oon nähnyt hirveän paljon niin kuin susta kuvia somessa tuosta
pelaamisesta. Mutta toi on niin kuin mun mielestä, se on käsitelty, musta ei kun painat vaan menemään. Ja sitten yksi semmoinen asia on se, että maailma on työtä täynnä. Oikeasti, tämä on oikeastaan kaikille työnhakijoille, että maailma on työtä täynnä, nyt vaan pitää löytää se perfect fit, se niin kuin sopivuus sun ja sen työpaikan välille. Ja se lähtee arvoista oikeasti, että sun arvot ja työnantajan arvot kohtaa ja sä pystyt tuottamaan heille lisäarvoa, niin siitä kohtaa sä pääset eteenpäin. Myyntiduuni on kyseessä, kun sä haet töitä. Sä oot myymässä itteesi. Silloin pitää tietää se, että mikä on se arvo. Onko noilla ongelma? Tarviiko ne jotakin? Pystynkö mä tuottaa sen arvon ja sen jälkeen niin myydä itsensä sisään ihan normaali myyntiprosessista. Yksi vinkki. Nyt kun sä oot hakenut paljon töitä, niin mä muistan, kun 2001-2002 mä hain töitä. Ja mulla oli tämmöinen tarina, että mä listasin 150 yritystä, missä mä halusin olla duunissa. Joo. Ihan Excelin A-sarakkeessa. Sen jälkeen mä rupesin soittaa niille tai lähettää sähköpostia. Sitten niistä karsiutui joku semmonen 10-15 kappaletta ja niistä tuli sitten 2 työpaikkaa. Toinen oli Trainers House, johon mä sanoin, että en mä tuu. Toinen oli Eniro, Suomi 24, ja mä menin sitten sinne ja se on mun niinku työhistoriassa niinku yksi semmoinen iso kuvio. Mutta silloin mä itse tajusin sen, että se on myyntiduuni ja se pitää tehdä. Eli mä suosittelisin sullekin, että otat kynä ja paperia, mietit missä yrityksissä sä haluat olla duunissa ja sen jälkeen kontaktoit sieltä keskeiset päättäjät ja lopeta heti, jos se homma ei toimi. Jos sä törmäät niin kuin paskapäihin, niin lopetat heti sen. Sä et niin semmoista työtäkään koskaan tarvitse, että se joutuisit olemaan niin kuin huonon johtamisen uhri. Eli hyvä johtaja, sä tarvitset semmoisen. Sä tarvitset semmoisen hyvän johtajan, joka tsemppaa, jeesaa ja tukee. Ja valkkaat semmoisen. Niitä on tuolla maailma. Joo, niin on. Niin uskoisin kyllä. Just näin. Ja sitten tuot sen arvon ja oot pirun ylpeä. Hyvä esimerkki on Charlie Chaplin, joka oli nöyrä, mukava, kiva, mutta pirusilla kaverilla oli selkärankaa niin kuin oikeasti. Sitä vähän potkastiin, niin se potkasi takaisin, että kyllä se sieltä niin kuin löytyy se oma systeemi. Mutta tee se lista. Ootko sä tehnyt? Sä oot tehnyt viestintäalalta listaa, markkinointialalta Joo, mä oon tehnyt ja sitten tavallaan kun miettinyt, että okei, jos joku on hakenut jotain paikkaa, niin okei, mä menen kilpailijalle tyyliin, teen saman hakemuksen. Tai sitten jos tiedän, että miksi on terveysyrityksillä on niitä yhteiskuntasuhdejohtajia, niin niitä kontaktoinut, tehnyt oikein, miettinyt, että OP:lla on yhteiskuntasuhdekoordinaattori, että tarvitaisiko tätä jossain muualla täällä samanlaista, koska yleensä se on viestintäihminen, jolla on poliittista taustaa, kuten minä, niin mä sopisin siihen tehtävään. Niin. Sillä sun osaamisella ja näin päin pois. Ja sitten ennen vanhaa me kirjoitettiin hakemuksia. Eikö niin? Joo. Hei, hyvä, sieltä. Ja kirjoitettiin tämmöinen lista ja sitten laitettiin se postimerkillä tonne. Ja sitten kun tuli sähköposti, niin ruvettiin tekemään samanlaisia systeemeitä. Nyt meillä on tää. Ja nyt jos jotain tarvitaan, niin me tarvitaan huomiota. Ja sä tarvit huomiota. Ja sä saat kenet tahansa kiinni lähettämällä hänelle suora viesti. DM, direct message. Ja nauhoita vaikka video ja kohdista se hänelle ja mieti, että mikä on se arvo tälle yritykselle. Ja sitten, koska jos sä soitat tai laitat niin kun viestin sillä tavalla, että se tulee pyytämättä ja yllätyksellä, niin kuin se luultavasti tulee, niin se pitää olla silleen herkkänä sun, että miettiä, että mitä arvoa sä voit tuottaa. Ja sitten sä voit lähestyä LinkedInissä, sä voit lähestyä Snapchatissa, sä voit lähestyä Facebookissa rohkeasti ja sä voit laittaa sähköpostin. Mä tänä päivänä lähtisin oikeastaan siitä, että ottaisin suoraan yhteyttä, kertoisin minuutissa, että moi, mä oon Valtteri, mulla on tämmönen juttu, mä haen duunia, mä osaan näitä asioita ja mut kannattaa palkata koska. Se koska-kysymys vastaa aina siihen miksi. Eiks niin? Joo. Teet sen ja sitten sen jälkeen laitat menemään ja teet niitä 100 tai 50.
ja sitten katsot, että ketkä sulla on jäljellä siitä suppilosta, koska siitä sä voit lähteä. Sitten jossain vaiheessa siellä, koska on oikeasti niitä tilanteita, että ei nyt oikein pysty ja voi palkata niin kuin juuri tällä hetkellä, vaikka kuinka haluaisi, on taloudellisia tilanteita, tiimit on täynnä, kaiken näköisiä, mutta joku tuolla etsii oikeasti sun kaltaista kaveria. Jees. Kiva, kun sä tulit. Joo.